Joo, tässä taas. Mulle tuli tässä yksi asia mieleen, kun mä katsoin tällaista ilmoitusta, että OnlyFans-tekijät kokoontuu Hämeenlinnassa. Mä muistan sen, miten yhdessä vaiheessa varoitettiin, kun lääkäri tutki anorektikkoja ja muita, jotka söi vähän ja niin kuin riudutti itseensä hengiltä, että niitä ei pitänyt päästä paljon samaan huoneeseen, koska ne vahvisti toistensa käyttäytymistä. Ja tämähän on ihmisissä sinänsä ihan loogista. Me mennään tiettyyn ideologiaan aatteeseen ja laumaan sinänsä ja halutaan, että se käyttäytyy samalla tavalla ja sitten me seurataan sinne. Sinne tavallaan maat, kulttuurit ja muut syntyy sinänsä. Ja tässä oli mielenkiintoista se, kun Hämeenlinnassa meni OnlyFansin tekijät meni saman katon alle ja tässähän on kuvia sinänsä, no bikinikuvia ja muita vastaavaa sinänsä. Hyvin paljon värikkäitä hiuksia ja tatuointeja kai sinänsä, että no, tämä on kai OnlyFans-tuottajat ja muita vastaavaa. Tässä on itse asiassa aika mielenkiintoinen juttu, mitä siinä on. Tähän on tehnyt paljon ihmisiä saanut houkuteltua. Joku tutkimus sanoi, en tiedä, onko se Amerikassa vai missä, että naisia on enemmän OnlyFansissa kuin niitä on opettajina. En tiedä, pitääkö paikkansa, mutta aika mielenkiintoinen tilanne, että tässä on aika rajusti niin kuin naiset menee siihen sinänsä. Tietyllä tavalla vähän mielenkiintoinen dynamiikka, mikä siinä on, koska eihän ne menisi sinne, ellei siellä olisi kysyntää sinänsä. Ja tässä on niin kuin jotkut tutkijat vähän puhuu, että tämä dynamiikka perustuu sille, että naiset menee OnlyFansissa ja ottaa niin kuin sieltä sitten rahaa miehiltä vastaan. Ja, mutta ongelma on siinä, että mitäs nämä naiset löytää kumppania tai muita vastaan, tai nämä miehet sinänsä. Naiset katsoo, että ne, jotka maksaa, niin ne miehet, jotka maksaa niille, ne ei kunnioita tai halua niiden kanssa olla. Ja samalla ne tuhoaa sitten mahdollisuutensa, koska useimmat miehet, jotka on tavallisia ja muita, varsinkin sellaisia, jotka on korkeamman tasolla, ei ne halua OnlyFansien kanssa olla sinänsä. Ne rinnastaa sen huoraamiseen suoraan sanottuna. Ja en ihmettele yhtään sinänsä. Kukapa haluaa sellaisen naisen, joka on no, esitellyt itsensä internetissä ja ne on siellä aina sinänsä. Eli tässä tuleekin vähän mielenkiintoinen tilanne siinä vaiheessa. Ja siinähän on sitten tällainen sairas vuorovaikutus tietyllä tavalla, niin kuin jotkut puhuu. Eli niin kuin sanoin, ne naiset ei kunnioita niitä miehiä, jotka antaa niille rahaa. Mutta ne miehet tekee sillä tavalla, että kun ne antaa niille rahaa, ne estää, ettei nämä naiset löydä kumppania. Tällä tavalla ne kumpikin poistaa toistensa geenipuolista sinänsä, suoraan sanottuna. Ja tässäkin niin kuin on, yritetään OnlyFansia saada painottaa, että hyvin menee ynnä muita vastaavaa. Kato miten oli, mutta useimmalla se ei tuotakaan kovin paljon, eikö se ole aika minimaalisesti, mitä se keskisumma, että vaan satakunta paristaa kuukaudessa ja sitten se voikin olla, että se hinta pidemmällä tähtäimellä onkin aika kova. Paholaisen tarjous sinänsä. Kato miten paljon ihailua ja rahaa tulet saamaan sinänsä, mutta sä et ikinä tule löytämään kumppaneita tai saamaan lapsia sinänsä. Tai pystyy edes muodostamaan kunnollista suhdetta tässä vaiheessa. Eli tämä on käytää nykyaikaa sinänsä. Ja ehkä selittää myös sen takia, minkä takia syntyvyys on tipahtanut ja ei tunnu parisuhteet ja avioliitot ei tunnu pysyvän kasassa tai edes löytyvän tässä vaiheessa. Naiset menee sinne, että ne sais, hei, kato rahaa, ne haluaa resursseja niin kuin mieheltä ja miehet haluaisi kumppani sinänsä ja siitä vaiheessa seksiä ja muita vastaavaa. No, kai tässä on tietynlainen vuorovaikutus tulee tapahtumaan, tietyllä tavalla valheellinen, niin kuin sanoin. Joo, miehet maksaa siitä naisille, jotka ei halua niitä, ettei ne lisääntyisi tai löytäisi kumppania sinänsä. Naiset ottaa resursseja miehiltä, mutta ei tule ikinä saamaan sitä seuraa tai ja lapsia tai kumppanuutta, mitä ne haluaisi sinänsä, tai huomiota miehiltä, jota ne haluaisi sinänsä. Eli tietyllä tavalla ihan kaikki voisi sanoa kai, että kumpikin ansaitsee toisensa tässä vaiheessa. Ja seurauksena on se, että ei ne lisäänny, eli ne poistaa itsensä geenipuolista tällä tavalla sinänsä. Kai se voisi sanoa, että joku hyvä puoli sinänsä. Se oli vaan niin kuin sanoin, että enemmän naiset tekee näitä kuin on opettajina. Ja saa nähdä kasvaako määrä vielä merkittävästi sinänsä. Mutta henkilökohtaisena huomiona haluaisin sanoa, että tässä voi käydä niin, kun nykyään missikisoissakin miehet pärjää naisia paremmin, niin käy silleen, kun tekoäly alkaa vielä yleistyä entistä enemmän. Naiset huomaakin, että tekoäly ja automaatio, mikä tulee siinä mukana, niin syrjäyttää ne. Ne ei enää pärjääkään kilpailussa siinä, missä miehet aiemmin syrjäytettiin työelämästä, kun automaatio ja muu vei niiden työpaikkoja entistä enemmän. Ehkä näille naisillekin käy niin. Katsotaan, miten tulee käymään. Ainakin on mielenkiintoista. Yhteiskunnan rappio tietyllä tavalla etenee sinänsä. Ja me nähdään se silmien edessä joissain tapauksessa. Joo, että mielenkiintoinen meininki. Katsotaan, miten se romahtaa. Tässä kaikki.
Jatko.